Thank you.
itselleen siellä viitonen ja joukkoa, sitten ykkönen nousee sieltä, oikkaa ulkoa, kolmos neloskaarteesta, tullaan jo mallisuoralle. Kuviitonen vei tämän ja näin kaikki maalissa lähtöön 16. Kukkonen ja ykkönen siellä vievät joukkueen tässä vaiheessa. Ykkönen nousee sinne ulkopuolelle. Siitä rinnan tullaan neloskaarteesta maalisuoralle. Ja maalissa yksi, kaksi, kolmonen, kuutonen ja viitonen.